kaikki viikkorahan. Ai on jo. Oikein. Ostokaa tosi. Sehän saa myös varata netistä ja siellä ei oo vaihtokassaa, joten tota niin 20 käy. Kyllä. Kyllä. No, niillä saa sitten jo vaikka kuinka monta levyä. No, aivan, aivan. Joululahjaksi. Okei, okay, me ollaan juotu vettä, niin sitten mennään. Onks kanssa vähän niinku veden äärelle? Eiks niin? Todellakin joo. Seuraava kappale löytyy myös tuolta kyseiseltä CD-kokonaisuudelta.